Se on meikäläinen modisto. Ja tämmönen näistä tuli postissa. Just avasin sen. Ja yllätys, yllätys. No niin, tässä on nää PS4, nää niinku nää kelmut, niin siellä tuli yllätys. Tää niinku, mä ihmettelin, että miksi tää painaa, niin hemmetisti tää. Elikkä kyseessä on kuuluisa peli Red Dead Redemption 2 ja Rockstar takaa sen, että se on hyvä peli. Ja K18 PS4 PS4 Prolle ja tämähän on se keskiajan villinlännen peli ja mä tykkään noista revolvereista ja sun muista. Ja kyllä noilla hummillakin varmaan pääsee sitten eteenpäin ja tämmöstä. Mutta yllätyksenä oli se, että kun mä avasin tän, otin noin kelmut irti, niin no, se ei ollut yllätys, että kun tässä luki, että missä se täällä luki? Joo, tuossa luki, että two discs, kaksi niin levyä. Itse asiassahan tähän on hemmetin niin graafinen, hyvin tehty peli. Niin kyllähän se nyt vie aika paljon kapasiteettia. En tiedä. Mutta tää tuli yllätyksenä. Elikkä tässä tuli niinku mappi. Sitten mä muistaakseni niin kun mä tilasin tän, niin taas lukeekin jotain, että Special Edition. Ja tässä on toi, mä laitan tän lattialle, että tässä on vähän bekonirasvaa vähän sen tuossa pöydällä, niin ei viitte silloin. Mikäs on mappi? Vaikka sen voi vielä katsoa tuolta sitten, niin kun sitten kun sä alat pelaan sitä, niin kyseistä peliä. Odottakaa hetki. Vähän pystyssä. Ei vitti repiä tätä ihan sen vaan niinku auki. Tässä on mappi. Tosta niinku pelistä, että missä sä meet, ja tossa niinku Meksikon raja ja tollaan noin ja niin poispäin, ja New Austin lukee tossa, ja täällä sä näet sitten niinku nää paikat, nää placeit ja tällä niinku sulla on tässä niinku ihan mappi ihan, ja sitten kun toista päin kääntää, niin sä näet Helahoidon. Elikkä tämmönen. Tää oli tää Special Edition. Ja mitä tää maksuu? Ei tää ollut kun... Tää oli verkkokaupassa 31,90, niin ihan tuli postiluukusta ja tollaan noin. The Wilder Publishing Company, Atlas of the United States of America, 1899, page 34. Ja no niin. No tässä nyt kuitenkin näkyy sitten niin kaikki tollaan, mutta sehän on niin sellainen, että sä alat tässä niinku kaivaamaan, mutta jos on
Siis sillä, mutta jos sulla on kauhean kiire ja sitten jos sä pelaat jotain niin kuin online-peliä, niin jos sä laitat pauselle, niin sinne saattaa tapahtua sitten, niin kuin, että sen laittaa you are dead or something like that. Mutta. No. On tääkin ihan niin kuin mukava, että tämmönen niin kuin lappulippunen, niin tuli tuossa niin kuin mukana, että onko mä tehnyt kääntää oikein päin vai ei? En varmasti. Ei. Jotenkin toistettain. Mut kuitenkin tämmönen näin, jota pitäis alkaa sitten jossain vaiheessa jomaan, että yksin mä en jaksa tätä pelata. Pitää kyllä joku VT olla sitten. Mitenkään päin tää nyt menee. No, anyway, mutta tämmönen näin ja sitten, kuten sanoin, niin mitäs täällä oli muuten nois speksit? Speksit tuli niin just nyt. Kato PS4 Pro. Ai saakeli. Onneksi on PS4 Pro. Tää niinku tuunaa sitä sitten, sitä grafiikkaa sillä lailla. On varmaan sitä 4K:ta sitten ja niinku tossa niinku lukee, että two discs. Niin mikä se oli se? No varmaan tästä tein jossain vaiheessa, niin tossa lukee 105 gigatavua minimaalisesti. Elikkä se voi pyöristää niinku siihen 200 gigatavuun. Kyllä nää vetäisee tämmöiset pelit, niinku nää Rockstarin pelit, aika paljon. Ja siinä on hieno revolveri ja näin. Mut joo, tästä on tulossa sitten varmaan sitten, jos tulee joku VT, niin tulee varmaan tähän pelistriimiin sitten tai mä tiedän, kytkeekö mä sitten niinku kuulokkeet päähän ja sitten niinku teen sillain niinku sen kuvauksen sillain, että se on niinku se, että se peli vaan näkyy ja sitten mun puhe kuuluu siinä vaan sillain. En tiedä, mutta tää on pitkä peli. Ja hyvältä näyttää ja näin. Mutta niin, Jenkeissä 1899. Mun se replika Remingtonin, se revolveri, niin se on 1875. Mut se on replika, se on jäljennys. Se ei oo aito. Jos se olisi aito, niin replika 1875 vuodelta, niin sillähän olisi hintaa sitten niin kuin muutama tonni, että semmoista. Mutta tutustukaa me nyt sitten tähän nyt sitten jossain vaiheessa tähän peliin ja tälläin näin. Niin ja tätä voi, niin tässä on niin kuin toi networkki. Tätä voi pelata niin kuin PC:n kanssa kuulemma. Voi pelata PC:n kanssa multiplayerinä, mutta se vaatii multa sitten, että mun pitää ostaa toi sitten toi lisenssi, toi mikä tässä onkaan, toi PlayStation Plus Subscription Required 232 pelaajaa. Ja näin. Mut joo. Tämmönen juttu se.
Ja sitten tota... Tää on vielä kattomatta. Tämä... Pet Cemetery, väärin kirjoitettu. Mut sehän on niinku tarkoituksella kirjoitettu. Sen pitäisi olla se... Tuossa pitäisi olla E. Mutta joo, Stephen Kingin tota... Tää uusin Pet Sematary. Siinä on rankan näköinen kissu, niin tota tää pitää katsoa sitten tuolta screeniltä sitten. Ja näin. Vai mitä lotti? Niin. Ei siinä mitään. Se on semmoista. Ja näin. Näin kuvin ja tiedätte mitä tunnelmia. Se on Origins.